Lamborghini on siellä kolmatta. Sitten on ypä Lexus. Ja sitten meillä on Lady Casiro. Ja viimeisenä meillä kävelee täällä ypä ja luotsi. Tämmöisen pienen varsat teille näytillä tänään. Ja nämä varsat ovat nähtävillä kakkostallissa. Siinä ykköstallin vieressä, kun katsotte karttaa, niin sieltäpä tämä ryhmä löytyy. Kiitokset vielä hevoskasvatuksen opiskelijoille, heidän opettajalle Maarit Lahtiselle sekä kakkostallimentorille Annika Kallialle. Ja vielä tässä areenaa laitetaan seuraavia esityksiä varten kuntoon, ja tässä on hyvä hetki muistuttaa teitä, että näytöksen jälkeen on tarjolla myöskin ruokaa koko päivän ajan ravintolan ratsumestarissa sekä oppilasruokalassa. Lisäksi tässä kaaviossa on kahvio tietenkin toiminnassa. Lisäksi on makkaramyyntiä. Pientä tuntavaa saatavilla ihan täällä ympärillä, eli tyhjin patsoin ei tarvitse tätä päivää täällä viettää. Mutta nyt olemme seuraavassa ohjelmanumerossa, joka on enemmän tuon Rock 26 heiniä. Joka vuosi näin ennen avoimia ovia hevosopistolla suoritetaan vuoden opetushevonen äänestys. Ja tämä tuloksen teille tulee kertomaan ROK 26 opiskelija Karoliina Andersson. No niin, kuuluuko? Joo. Eli meidän luokan puolesta kaikille tervetuloa tänne avoimiin oviin. Ja nyt on tosiaan vuorossa tämä avoimien ovien vuoden hevonen äänestys 2015. Eli luokkamme ROK 26 sai kunnian järjestää vuoden hevonen äänestyksen tänä vuonna tällä hevosopistolla. Äänestys järjestettiin laatikkoäänestyksenä, johon saivat osallistua hevosopiston opiskelijat, opettajat ja henkilökunta, kuin myös ratsastuskoulun oppilaat. Kisa oli tiukka ja ääniä saatiin paljon. Tänä vuonna kolmen parhaan joukkoon ylsi edustajia niin ratsuista kuin ravoista. Ja pidemmittä puhetta siirrytään jakamaan palkinnot. Eli kolmannelle sijalle ylsi Karhen Kurvi, ja Kurvi ei nyt ole tässä paikalla, mutta Kurviin voitte tutustua tänään rekiajelussa. Kurvin isä on Rallaus, emä Suin Kipinä, emän isä Valkoforia. Suomen hevosluuna Kurvi on syntynyt vuonna 2014 ja toimii täällä hevosopistolla ajo-opetushevosena. Kurvi tunnetaan luottohevosena, josta löytyy tarvittaessa myös vauhtia. Kurvi asuu tällä hetkellä kakkostallissa muiden ajo-opetushevosien kanssa. Ja annetaan aplodit Kurville. Toiselle sijalle ylsi Pakun Tähti, joka tässä luokkalaisemme Emilia Aaltosen kanssa ravailee. Ja Patun isä on Viesker, emä MT Patu ja emän isä Pajatso. Suomen hevosluuna Patu on syntynyt vuonna 1999 ja toimii täällä hevosopistolla ratsastuskoulun opetushevosena. Patu tunnetaan monipuolisena joka lajin taitajana, joka kuljettaa ratsastajat turvallisesti alkeistasosta taitavimpien ratsastajien estetunteihin saakka. Patu asuu täällä nelostallissa muiden ratsastuskoulun opetushevosten kanssa. Annetaan aplodit Patulle. Ja viimeisenä, eli parhaimmalle sijalle, ylsi Ypäjä Hereja, eli Ypäjän hevosopiston vuoden 2015 opetushevonen. Herkun isä on Rein Vocation, emä Västerko Seeger ja emän isä Arna Kuoru. Lämminveriluuna Herkku on syntynyt vuonna 2010 ja on hevosopiston kasvatustyön tulos.
Herkku on aloittanut vuoden kilpailemalla 4 kertaa sijoittuen 2 kertaa toiseksi ja viime viikolla Herkku voitti arvostetun Toto 65 lämpön Vermossa. Rahaa Herkku on tienannut tänä vuonna jo 3750 euroa. Herkkua valmentaa Hevosopiston ammattivalmentaja Ilkka Korpi ja hoitajana toimivat Herkkua parhaillaan taluttava Susanna Suomi ja hevosen hoitajaksi opiskeleva Vilma Lappalainen. Herkku asuu tällä hetkellä ykköstallissa muiden ravihevosten kanssa. Herkku on hyvä ja kiltti ajaa ja siksi se onkin Hevosopiston opiskelijoiden suosikki. No niin, sitten voitte tulla tänne keskelle. Patu ja Herkku. No niin, annetaan vielä aplodit näille kahdelle suosikille. Onnittelut voittajalle ja sijoittuneille ja kunniakierros oikeaan, olkaa hyvä. Susanna voi harjoitella tätä voittajarinkissä seisomista, koska sitä voi joutua tekemään useamman kerran. Mennään vähän siihen ratsastuskoulun osatoimintaan. Ratsastuksen ohjaajan työ on monipuolista ja ratsastuskoulussa pääsee toteuttamaan itseään monella tavalla. Ja tässä teemme seuraavana vähän erilainen esimerkki. ROK 26 opiskelijat Silja Ahonen ja Meeri Simolin sekä hevonen Ypä ja Vertiis tulee esittämään teille vikennysesityksen. Silja Ahonen on vikentänyt useamman vuoden ajan kilpailun kansallisella tasolla. Ja mitä hän tulee esittämään, niin vikellys on voimistelua ja akrobatiaa hevosen selässä. Vikentäjän, hevosen ja juoksuttajan yhteistyö on kaiken perusta. Ja erilaisia voimisteluliikkeitä hevosen selässä esitetään niin, että hevonen normaalisti menee laukkaa. Ypä ja Vertiis on 9-vuotias hevosopiston kasvatti ja on soveltunut tähän vikennyskäyttöön hyvin ja on ollut aika nopea oppimaan uusia asioita. Ja on nyt siinä pisteessä, että laukassakin pystyy tekemään helppoja liikkeitä. Mutta pidemmittä puheita. Tänne saapuu Silja, Meeri ja Vertti, ja nyt toivotaan, että ei aplodeja tässä kohdassa, koska kuten sanottu, Vertti ei ole ihan vielä täysin kisavalmis. Vikellyshevonen ja on vasta opiskelemassa sitä varten. Thank you.
Mikkelissähän on laitti, jossa kilpailla maailmanmestaruustasolle saakka, ja tämä on ihan niin kuin näkyy vaativaa kilpailua. Ja tästä teille kyllä hyvä esimerkki, mitä tämä laji pitää sisällään. Kiitokset vielä Siljalle, Meerille ja erityisesti vielä Meerille. Ratsastus on opiskelijoiden suosituin hevosurheilulaji hevosopistolla. Perustutkintoa suorittavista opiskelijoista suuri osa on tullut Ypäjälle kouluun siksi, että he ovat harrastaneet hevosia ja ratsastusta ja haluavat oppia ratsastamaan paremmin. He haluavat hevosista itselleen ammatin, jossa pääsee ratsastamaan. Hevosopistolla opiskelijat pääsevät ja oppivat ratsastamaan. Täällä on käytettävissä noin 100 eri-ikäistä ratsastusta. Osa hevosista on pitkälle koulutettuja opetusmestareita ja osa nuoria hevosia, joita koulutetaan ratsahevosiksi. Monet hevosista ovat kilpailleet kansallisella tasolla este- tai kouluratsastuksessa. Tässä esiintyvät opiskelijat valmistuvat tänä keväänä hevosen hoitajiksi ja he ovat suuntautuneet ratsuhevosen kouluttamiseen. Opiskelijat ovat päässeet opintojensa aikana ratsastamaan useilla eri hevosilla ja he ovat päässeet myös kilpailemaan. Hevosopiston ratsastuksen opettajat ovat hioneet heidän ratsastustaitojaan päivittäisillä ratsastustunneilla. Areenalla Musta Ori on 5-vuotias Ypäjän Huttunen. Selässä istuu Jarno Läkilä, joka on ratsastanut ja kouluttanut Huttusta ratsastuksen opettajien valmennuksessa kesästä saakka. Syyskuun alussa Huttunen voitti 4-vuotiaiden Suomen hevosten laatuarvostelun Jarnan esittämään. Rautias Suomen hevostamma on 5-vuotias Ypäjä Heidi. Sen selässä istuu Louis Shaw, joka on kouluttanut ja kilpailuttanut tätä lupaavaa tammaa kouluratsastuksessa viime kesän ikäluokkakilpailussa. Hän on myös suorittanut Heidin kanssa ratsuhevosen kouluttamisen näytöt. Louis on valmistunut ratsastushevosen hoitajaksi ja jatkaa opiskelua vielä ratsastuksen ohjaajaksi. Todistus on tarkoitus saada joulun mennessä. Ehkä saamme nähdä tämän parin vielä ensi kesänäkin kilparadoilla. Aloittaa itsestäni, korjaa mun mieltä.
suuna Quintero, sillä ratsastaa Pauliina Kallio. Quintero on kilpailu 145 cm esteluokkia Saksassa, ja viime kesänä hevosopiston opiskelija Anna-Talia kilpaili sillä kansallisia luokkia sijoittujen 130 cm tasolla. Nyt Pauliina on päässyt harjoittelemaan esteratsastusta Quinteron kanssa. Hän suoritti sen kanssa muun muassa loppunäyttönä vaadittavan esteradan, ja mikä sen parempi opettaja onkaan kuin hyvin koulutettu ja kyvykäs estehevonen. Hanna Siitonen ratsastaa hevosella San Robert. Roope on nyt 6-vuotias ja se on kokonaan opiskelijoiden kouluttama. Samalla kun opiskelijat ovat kouluttaneet Roopea, niin Roope on kouluttanut opiskelijoita. Useampi opiskelija on kehittänyt tasapainoa ja hevosen lukutaitoaan tämän raamikkaan ja hienoliikkeisen ruunan kanssa. Nyt Roope alkaa olla jo niin hyvin koulutettu, että se siirtyy vähitellen A-hevoseksi. Perustutkintoa suorittavat opiskelijat, jotka ovat intohimoisia ratsastajia ja haluavat kehittyä ratsastajina, voivat suuntautua esimerkiksi ratsastuksen ohjaajaksi, hevosharrastuksen ohjaajaksi tai ratsahevosen kouluttamiseen. Hanna Siitonen, Sandro Vert, Ypäjä Huttunen, Janna Mäkkilä ja Ypäjä Heidi ja Louis Shaw. Saa aplodeerata. Ja sitten näkyy, niin nämä vanhat ja koulutetut liittyy aina eniten. Nämä on pelihenki, nämä nuoret on heti näytillä, mutta nämä vanhat ottaa ilo irti kaikesta, mistä voi. Ja näitä hevosia ja näitä ratsastajia voitte tavata täällä avointen ovien päivän aikana. Nämä hevoset asuvat kolmostallissa, hieman eri käytävillä siellä, mutta kuten muutkin tallit, myös talli kolmonen on oven avoinna, joka ikinen käytävä. Sinne olette myöskin erityisen lämpimästi tervetulleita hevosia tapaamaan ja katsomaan. Ja areenaa täällä valmistellaan seuraavaa esitystä varten. Reippaat esitteen laitteet ovat täällä valmiina. Ja tosiaan muistutan vielä näistä eri toimintapisteistä, mitä meillä on. Eli pajat, tallit, urheilumuseo on myös avoinna. Härkätalliin saa myös käydä tutustumassa tunnin aikana kello 14.15. Ja erityisesti muistutaan meidän ruokailupisteistä, jotka ovat oppilasruokala, Ypäjähalli,
opistohallin liepeillä on siellä vähän heille kysymyksiä ilmaan. Rattumestari ainakin sitten vielä tällä alueella. Lisäksi on oppilaskunnan järjestämää talutusratsastusta sekä rekiajelua. Ja nämä rekiajelut sekä talutusratsastus alkavat kello 12 jälkeen, mutta mikään kiire tästä näytöksestä ei ole talutusratsastukseen, eli mikään ei oikeastaan ala, kun virallisesti näytös on ohi, että maailmassa on rauhassa vaan. Myöskin opistohallissa on kirpputori ja opistohallin yläkerrassa on avoinna Artikkos, eli Katja Hanulan maalauksia on siellä näytillä ja myynnissä. Myöskin talli 5 on avoinna ja talli 5 yhteydessä toimiva satula.com, satulamyyntipaikka, satulaverstas on avoinna. Ja vaikka satulamyynti olisi ajankohtainen tai satulan osto olisi ajankohtainen tässä kohdassa, niin suosittelen käymään siellä ja kyselemään hyviä kysymyksiä satulasta, sen sopivuudesta ja ylipäätään käydä katsomassa mahdollista käsitellä. Tietoisku yhteishaussa olevista opintolinjoista auditoriossa kello 12.30 ja 13.30. Siellä pikaisiin kysymyksiin ovat vastaamassa rehtori Jukka Kujala ja opinto-ohjaaja Helena Puukka. Koulutusinfoa on olemassa oppilashuoltoon infopisteessä ja siellä on mahdollista kysyä keskustella opinnoista ja opiskelijahuollosta oppilaitoksen edustajien kanssa. Areenalla meillä tällä hetkellä näyttäisi olevan rokkilaisia, kahtakin eri porukkaa, eli KRO, mikä on kiinteäratkustun ohjaaja. Meillä on tämmöisiä merkillisiä mystisiä lyhenteitä, ja rokkihan tarkoittaa ratkustuksen ohjaajakoulua. Eli meillä on täällä kahden rokkista ohjaajalinjaa, ja sitten meillä oli, oliko meillä siellä harrastajia? Ei. Mutta ainakin meillä oli siellä apulaisrehtori Kaisa Kähkönen. Kaisa, heiluta kättä. Sieltä löytyy Kaisa. Mutta nyt näyttää siltä, että seuraava opintolinja, joka on siis hevosharrasteohjaajat, saapuvat areenalle. Eli seuraavaksi esittyvät peruskoulupohjaiset hevosenhoitaja-opiskelijat, jotka ovat suuntautuneet hevosharrastepalveluiden tuottamiseen. Eli lyhennettynä harrasteohjaaja. Ja harrasteohjaajien opiskeluihin kuuluu suureksi osaksi maastoratsastus. Ratsuina tässä maastoratsastusosuudella käytetään kakkostallissa asuvia MTT-omistavia Suomen hevostammoja. Osa näistä tammoista käy ikänsä vuoksi vain kävelylenkillä, mutta nuoremmilla hevosilla ratsastetaan ihan kaikissa askelajissa. Tässä areenalla nuorempaa ikäluokkaa edustavat hevoset Vekuli ja Tina Kekki. Ratsastajina Essi Ranteli ja Heidi Jauhiainen. Siellä näissä iloisissa heijastisiiveissä olevat opintoihin kuuluu viimeisenä vuotena suoritettava maastonäyttö, jossa opiskelijat suunnittelevat ja ohjaavat hevosretkiä. Tässä näytössä arvioidaan muun muassa asiakaspalvelut ja maastotaitoja. Retken suunnittelu kuuluu myös turvallisuussuunnitelman tekeminen ja reitin aika tarkka laadinta. Kouluratsastus on myös keskeinen osa hevosharrasteohjaajien opintoja. Tunneilla pyritään ratsastamaan useamman kerran peräkkäin samalla hevosella ja syventymään kouluratsastuksen saloihin aina helppo B-tasolle asti. Kaikki harrasteohjaajaksi pyrkivät suorittavat välinäytötasolla helppo C ja loppunäytötasolla helppo B. Näytössä tulee pukeutua viralliseen kilpailuasuun
että hevosen on oltava siisti ja harjan letitetty, kuten areenalla näkyy. Kouluratsukuna tässä esittyvät teille Ypä ja Trulli ja Piia Sorjonen. Vauhtia ja vaarallisia tilanteita mukaan koesteratsukus, josta esimerkkiä antamassa on Jannika Yliseppänen Stikkarilla. Estekilmällä tehtävät ovat enemmänkin teknisiä ja tarkkuuttavaa pilviä kuin korkeushyppyä. Myös maastoesteitä päästään kokeilemaan muutamaan aloitteeseen. Välinäytössä ratsastetaan rata 1. Tämä on noin 60 cm tasolla, jossa arvioidaan esimerkiksi myötäämistä ja kevyyttä istuntaa. Loppunäytönä suoritetaan rata 2. 80 cm tasolla, joka keskittyy enemmänkin radan ratsastustaitoihin sekä hevoset ja ratsastajien yhteistyöhön. Stikkan ja Jannika tässä yhdessä esittävät radan 2 eräästä tehtävää, joka siihen rataan olennaisesti kuuluu. Harrasteohjaajan tehtäviin kuuluu myös nimensä mukaan ohjaaminen. Ohjaamista harjoitellaan teoriatunteja sekä käytännössä pitämällä ratsastustunteja omalle luokalle ja ensimmäisen vuoden opiskelijoille. Ohjausta harjoitellaan myös hevosopiston ratsastuskoulun alkeistunneilla avustajan roolissa. Tuntien ohjaamisesta tulee myös opetusnäyttö, jossa pidetään ratsastustunti tasolla helposeen. Näytössä arvioidaan esimerkiksi ryhmän hallintaa ja äänen käyttöä. Hevosharrastepalvelujen linjan opiskelijat saavat Suomen Ratsastajaliiton viralliset todistukset, mikäli kaikista edellä mainituista näytöistä on opiskelija saanut arvosanaksi vähintään 2. Arviointihan meillä on 1-3. Ja tämä 2 on se vähimmäisvaatimus näistä eri osakokeista, jotta harrasteohjaaja todistukset Ratsastajaliitto voi myöntää. Ja näin, pikakelauksena tämä koulutus, joka on melkoisen monipuolinen myös. Kiitos teille, harrasteohjaaja. Ja ohjaajat, mitä tässä teille hyvin antoi, voisi sanoa, Ellas vaan. Ja jälleen meidän reipashenkinen ratahenkilökunta saapuu paikalle ja tekee pieniä muutoksia esterataan seuraavaan ohjelmaan ajatellen. Vielä näihin. Näihin muihin toimintojen yhteydessä pyytäisin vielä, kun katsotte tätä tämän päivän tapahtumalistaa tästä käsiohjelmasta, niin huomion arvoista on myös talli 2. tapahtuva Siittolan esitys tai Siittolan esittely, jossa on MTT:n eli uudelta nimeltään on luonnonvarakeskus, eli lukee esittely. Eli MTT on muuttunut lukeeksi ensimmäistä 2015 alkaen. Tässä saa opetella itse lukille uusia termejä. Ja siellä tosiaan on näytillä äsken nähnyt tammat muun muassa, Tina Kenkä ja Vekuli ja muutama muunkin kakkostalli tamma. Siellä ja vaarassa. Lisäksi siellä kakkostallissa asuu presidenttien hevoset, Ypä ja Karja ja Ypä ja Juuri. Paitsi että jos Julia ei löydy kakkostallista, niin sitten se voi löytää 1. Tämä aina preerien mukaan
muuttavat paikkaa. Mutta tosiaan Ypäin Tarja, presidentti Tarja Halosen hevonen ja Ypäin Julia on nykyisen presidentti Sauli Niinistön hevonen. Hevosopisto on paitsi opiskeluun keskittyvä osakeyhtiö, täällä tapahtuu myös muuta toimintaa ja hevosopisto tarjoaa myös kokoustiloja ja muita toimitiloja, muun muassa syntymäpäiviin, häihin, ristiäisiin, rippijuhliin, kaikkia niitä täällä on pidetty. Ja yksi meidän edustustiloistamme, Härkätalli, on tosiaankin avoina myös teille kello 14-15 välisenä aikana. Hevosurheilumuseo on avoinna kello 12-16. Siellä historian siipien havinana ja kaikkea muuta mukavaa. Ja kun täällä saadaan esteet valmiiksi, niin jatkamme vähän pamet- ja ratsastuskoulutuvioilla. Ja oikeastaan meidän ratsastuskoulusta voisikin tulla jo esiintymään. Sen mukaan ratsastukko ei oikeastaan ratsastukko, vaan tässä kohtaa poni ja ratsastuksen opettaja. Mutta tervetuloa ratsastamaan Ypäjälle. Hevosopiston ratsastuskoulu Ypäjällä tarjoaa ratsastustunteja kaiken ikäisille ja kaiken tasoisille ratsastajille. Ryhmiä on tenaavista senioreille, alkeis- jatkokursseja, este- ja koulutunteja sekä talentryhmä. Valmennusryhmäläisillä on mahdollisuus kilpailla opetushevosille ja tunneille voi osallistua myös oman hevosen kanssa. Käytössä on hyvin koulutetut opetushevoset ja pori, ja ratsastustunnit pidetään lämpimässä Ypäjähallissa, eli juurikin tässä rakennuksessa, jossa olemme. Tiedusteluja ja tuntivarauksia voi tehdä näytöksen jälkeen ratsastuskoulussa. Lisäksi tahdissa on mukavia hoitopisteitä, eli tervetuloa ja taulukista teille menoa myös sinne. Tervetuloa tutustumaan ratsastuskouluun. Ja tässä teille näytillä ensimmäisenä Welsh Pony, Welsh B-sektio poniruuna Ray de Uro, joka on syntynyt 2009. Ponin esittää ratsastuskoulun ratsastuksen opettaja Marjo Mettala. Tällä hetkellä Marjo ratsastaa ja vie ponia eteenpäin, mutta tulevaisuudessa ponin on tarkoitus toimia ratsastuskoulun ja opetus poniin. Ponin lempinimestä on järjestetty kilpailu ratsastuskoulussa, Facebookissa ja Hevosopiston kotisivuilla. Nimiehdotuksia on tullut yhteensä huikeat 143 kappaletta. Kiitos kaikille osallistuneille. Raati valitsi nimeksi, lempinimeksi, pitäisi tulla hieno tremolo, Sulo. Ja tässä on siis Sulo. Ja tätä nimeä ovat ehdottaneet Petra Alapiha ja Laura Hurri. Palkinnoksi he saavat ratsastustunti. Onnea voittajille. Ja maltillisen aplodin vielä tähän, koska Sulo on vielä nuori ja hieman arka. Mutta Sulo, koska niin ulkomuodosta voi päätellä, niin Sulo on joutunut aika moneen edustustehtävään vielä näinä vuosina, mitä täällä työtään tekee. Sitten meillä ovat airueina monille ja esillä ratsastuskoulun oppilaat. Elsa Knuutila. Elsa, heilutatko, kumpiko olet siellä? Elsa on 12-vuotias tyttö, joka on ratsastanut Ypäjän hevosopiston ratsastuskoulussa jo 7 vuotta. Hän on aloittanut 6-vuotiaana telatunneilla. Ja tällä hetkellä Elsa kilpailee omalla ponillaan aluetasolla 90 cm luokissa. Hevosena hänellä tässä näytöksessä on Barbara, joka on 14-vuotias Suomen hevostamma ja työskentelee hevosopiston ratsastuskoululla opetushevosena. Barbaran omistaa Ypäjän kunta, eli kunnan työntekijänä on siirtynyt tänne hevosopiston leipäksi. Toisena ratsastajana meillä on Mira Lahti. Mira on 14-vuotias tyttö, joka on ratsastanut hevosopiston ratsastuskoulussa 3 vuotta. Ratsunaan hänellä on Kive Kova, eli Kovis, joka on 9-vuotias Suomen hevosruuna. Ja tämä ruuna on taiteilija Viina Äkkijyrkä kasvatti. Tämä Kive Kova on supersuosittu ratsastuskoulun opetusjana. Kuljen
tulevaisuus, pitää tuntea se. Avoin